Pitää katsoa! Hyvä Minttu! Keskikenttä! Alemmaksi keskikenttä, aina tulee tilanteita. Minttu! Jos tulee tiukka, laita vaikka raja yli. Sit on aika puolusta, hei. Minttu! Autta Majerta! Autta! Mirka ottaa! Mirka, Minttu! Iloanne! Hakekaa paikkaa! Minttu, piastotaan nelosta! Piastotaan! Niin kiinni! Okei! Rauhassa! Mirka juoksuu! Tuli Patuakin videolla. Pomppaa Jertte päästä! Minttu! Tärkeälle tunnella, Piastotaan tyttöä! Essi selässä! Alas Jertta! Minttu, Essi takana! Essi selässä! Selässä, Essi! No joo, ne menee vaan linjassa kai. Minttu! Iske noin! Pelaa tänne Essi Pauli, tänne noin, loistavaa! Paine Minttu! Auttaa sieltä, hei! Sitten kiertää keskellä puolustamaan, hei, auttamaan! Etutonoppa! Minttu! Tarkka siellä, hei! Jertta, otta sen olonen siellä! Se on sun siellä! Seuraavaan se! Alapuolella! Seuraavaan Jertta! Rettu takana! Seuraavaan! Hyvä! Joo, ei oo netti on tullut sitten nouse pikkusen vähän, hei! Jessi, pikkusen tempaa, hei! Tytöt, te ootte kentällä! Tytöt! Nyt! Hei, tytöt, nyt pois siitä! Te ootte kentällä! Viivasta pois, kiitos. Hei, jos on tämä, eikö Essi, jää rauha.